Turun pormestari Minna Arve, mitä on Turun kunnianhimoiset ilmastotavoitteet? Turku aikoo olla hiilineutraali kaupunki vuonna 2029, silloin kun Turku täyttää 800 vuotta. Ja se on mun mielestäni vähän samalla tämmöinen lahja turkulaisille, että me pidetään huolta ja kannetaan vastuut siitä tulevaisuudesta myöskin. Mutta ei pelkästään se, vaan sitten sen jälkeen meillä on tavoitteena olla myös ilmastopositiivinen kaupunki. Eli se, että Turun kaupunkialue ei enää lämmittäisi ilmastoa, vaan itse asiassa viilentäisi sitä. Ja se on aika iso tavoite. No ensinnäkin jokainen turkulainen tarvitaan mukaan tähän työhön. Yksin kaupunki tätä työtä ei pysty tekemään. Siihen tarvitaan turkulaiset, siihen tarvitaan yritykset ja kaikki muutkin toimijat täältä. Mutta jokainen voisi omassa arjessaan miettiä sellaisia asioita kuin vaikka, että pitääkö lähteä tänään omalla autolla vai voisinko kävellä tai ottaa pyörän tai käyttää joukkoliikennettä. No mä itse pyrin kävelemään aina joka paikkaan. Turku on kiva kaupunki kävellä. Täällä on kaikki lähellä. Pyrin itse kiinnittämään huomiota myöskin tähän ruokavalioon sillä tavoin, että minkälaista ruokaa meillä syödään, että se olisi mahdollisimman luonnonmukaista ja lähellä tuotettua, että siihen ei liittyisi niin paljon päästöjä. Onko joku juttu, mikä erityisesti kaipaisi nyt huomiota? Meidät valittiin viime vuonna Euroopan parhaaksi keskikokoiseksi ilmastokaupungiksi sen takia, että me ollaan pystytty vähentämään meidän päästöjä sit vuoden 1990 tasosta jo 50%. Ja se on tosi paljon. Mutta ehkä sellaiset asiat, mitkä tässä tulee sitten eteen, on tämä joukkoliikenteen ja liikkumisen ja sen miettiminen, että miten liikenteen päästöjä pystymme vähentämään. Ja sitten yhteistyössä yritysten kanssa, että miten eri toimialoilla yritykset pystyy sekä omassa toiminnassaan vähentää päästöjä, mutta ehkä keksimään myös sellaisia liiketoiminnallisia malleja, omia tuotteita ja innovaatioita, jotka vähentää ylipäätään päästöjä sitten maailmassa. Niin tällaisia töitä meillä vielä on edessä. Ja hetkinen. Oho! Kuka sieltä on tulossa? Hei, mä tunnen. Mäkin taidan tuntea. No mutta sehän on rouva pormestari täällä. No mites nyt itse joulupukki on tänne Turkuun tällä tavalla ehtinyt? Tämähän on joulukaupunki. No kyllä. Niin, tänne täytyy tulla toivottamaan sinulle oikein hyvää joulun odotusaikaa ja joulua. Ja sitten kaikelle Suomen kansalle ja nimenomaan turkulaisille oikein ratkiriemukasta joulua.